3, 2, 1. Aja. Oikein 6. Hyppy 40. Vasen 5. Sisältä. Oikein 4. Älä. Vasen 3. Älä. Yli nypyn. Oikein 4. Pitkä. 60. Oikein täys. Oikein laita. Yli nypyn. 60. Vasen täys. Yli nypyn. 30. Oikein 5. Pitkä. 30. Vasen täys. 70. Oikein tiukka. Älä. Vasen tiukka. Suoraks 200. Vasen 6, pitkä 100. Vasen laita, yli nypyn, jatkuu, vasen 5, pitkä. Keskeltä, yli nypyn, 60. Oikein täys, 100. Oikein 5, sumppu, 30. Vasen 5, 50. Vasen täys, jatkuu, hyppy, ehkä, 50. Oikein 4, pitkä, heti, oikein 3, kirraa. Vasen täys, 120. Keskeltä, yli nypyn, 70, oikein 6, jatkuu, vasen 5, kirraa, 100. Vasen täys, keskeltä, yli nypyn, 180. Vasen 6, 50, vasen 5, 80, vasen 5, pitkä, 120. Oikein täys, 160. Oikein 4, 120. Vasen 5, pitkä, 160. Oikein laita, yli nypyn, 120. Yli nypyn, heti, vasen 5, 140. Varo, heti, oikein 4, kirraa, 80. Vasen 3, pitkä, 30. Oikein täys, 70. Vasen täys. Maali. Three, 2, 1. Aja. Oikein 6, hyppy 40. Vasen 5, sisältä, oikein 4, älä. Vasen 3, älä. Yli nypyn. Oikein 4, pitkä, 60. Oikein täys. Oikein laita, yli nypyn, 60. Vasen täys. Yli nypyn, 30. Oikein 5, pitkä, 30. Vasen täys, 70. Oikein tiukka, älä. Vasen tiukka. Suoraks, 200. Vasen 6, pitkä, 100. Vasen laita, yli nypyn, jatkuu, vasen 5, pitkä. Keskeltä, yli nypyn, 60. Oikein täys, 100. Oikein 5, sumppu, 30. Vasen 5, 50.
vasen täys, jatkuu, hyppy, ehkä, 50, oikee 4, pitkä, heti, oikee 3, kirraa. Vasen täys, 120. Three, two, one. Aja. Oikee 6, hyppy, 40. Vasen 5, sisältä, oikee 4, älä. Vasen 3, älä. Yli nypyyn. Oikee 4, pitkä, 60. Oikee täys. Oikee laita, yli nypyyn, 60. Vasen täys. Yli nypyyn, 30. Oikee 5, pitkä, 30. Vasen täys, 70. Oikee tiukka, älä, vasen tiukka. Suoraks, 200. Vasen 6, pitkä, 100. Vasen laita, yli nypyyn, jatkuu, vasen 5, pitkä. Keskeltä, yli nypyyn, 60. Oikee täys, 100. Oikee 5, sumppu, 30. Vasen 5, 50. Vasen täys, jatkuu, hyppy, ehkä, 50. Three, two, one. Aja. Oikee 6, hyppy, 40. Vasen 5, sisältä, oikee 4, älä, vasen 3, älä. Yli nypyyn. Oikee 4, pitkä, 60. Oikee täys. Oikee laita, yli nypyyn, 60. Vasen täys. Yli nypyyn, 30. Oikee 5, pitkä, 30. Vasen täys, 70. Oikee tiukka, älä, vasen tiukka. Suoraks, 200. Vasen 6, pitkä, 100. Vasen laita, yli nypyyn, jatkuu, vasen 5, pitkä. Keskeltä, yli nypyyn, 60. Oikee täys, 100. Oikee 5, sumppu, 30. Vasen 5, 50. Vasen täys, jatkuu, hyppy, ehkä, 50. Oikee 4, pitkä, heti, oikee 3, kirraa. Vasen täys, 120. Keskeltä, yli nypyyn, 70. Oikee 6, jatkuu, vasen 5, kirraa, 100. Vasen täys, keskeltä, yli nypyyn, 180. Vasen 6, 50, vasen 5, 80, vasen 5, pitkä, 120.
Oikee täys, 160. Oikee 4, 120. Vasen 5, pitkä, 160. Oikea laita, ylinypyyn, 120. Ylinypyyn, heti, vasen 5, 140. Varo, heti, oikea 4, kirraa, 80.